Hiiren loukku. Onko kotonasi hiiriongelma? Hiiret voivat saastuttaa ruokia, vahingoittaa huonekaluja ja tekstiilejä, ja ne voivat myös levittää tarttuvia tauteja. Et halua käyttää myrkyllisiä kemikaaleja tai muita äärimmäisiä keinoja ratkaisuna ongelmaan. Etsi tehokasta ja hygienistä ratkaisua. Swissinnolla on ratkaisu. Supercat hiirenloukku. Supercat hiirenloukku on varustettu luonnollisella, myrkyttömällä syötillä, jota hiiret eivät voi vastustaa. Ja se on heti valmis käytettäväksi. Helppokäyttöinen ja välittömästi tehokas. Supercat tarjoaa sinulle vaivattoman keinon päästä eroon hiiristä. Paina vipu alas ja irrota syötin suojus. Supercat on käyttövalmis. Aseta ansa paikkaan, missä epäilet hiirten liikkuvan. Aseta ansa niin, että aukko osoittaa seinään päin. Pyydykseen jäänyt hiiri voidaan irrottaa nopeasti 2 sormen painalluksella likaiseen eläimeen koskematta. Supercat on valmis uudelleen käytettäväksi. Vaihtosyöttejä on saatavissa erikseen. Turvallinen sormillesi ja myös lapsille ja lemmikkieläimille. Tuhannet käyttäjät raportoivat vuosittain erittäin korkeasta saalismääristä. Hanki omasi nyt ja näe Swissinnon aikaansaama muutos.